No niin, nyt olemme täällä opiskelija-asunnossa järkevän jätkän kämpillä. Eli Juha haastattelee häntä. Annappa se mikki. Tämä menee suoraan YouTubeen. No niin. Mitä mieltä yleensä olet tästä politiikasta? Tällä hetkellä tietty osa vasemmistopuolueista, nimeltä mainitsemattomasti SDP, niin nuolee oikeiston persettä, näin rivosti sanottuna. Oletko käynyt koskaan Afrikassa? En valitettavasti ole käynyt. Kato, itsekään en sinne ikinä halua mennä, koska siellä on niitä leijonia ja kärme. Varsinkin leijonat ovat vaarallisia, mutta niin yleensä ottaen, niin onko yleensä niin kuin opiskelija hyviä asiat Suomessa? Vai onko ne kauhean huonosti? Vai onko se välimaasto? Ei tällä hetkellä, kun katsoo minunkin henkilökohtaista tiliä, niin ei siellä kauhean hyvältä näytä. Paljonko se näyttää? 12 senttiä tällä hetkellä, että ei opiskelijalla niin kuin hyvin mene tällä. Sinunhan kannattaa järjestää jotkut pikkujoulujuhlat ja tilata muutama potti champagnea. Joo, sitten kun olisi varaakin vielä. No niin. Tuolla 12 eurolla. Ei saa edes makaronipussia. Mitä mieltä olet Juha Päiväniemestä? Juha Päiväniemi on piirijärjestön piirisihteeri ja hyvä tyyppi. Osaa johtaa piiriä omalla tavallaan. No kuinka mitä mieltä olet siitä esimerkiksi tällaisesta laulusta, että hetki lyö, nyt viime hetki lyö? Kyseessä on Kirkan hetkilyöjä. Ai jaa! Kyllä itse asiassa hyvin... Kuinka ihmeessä sä voit tuollaista tietää, vaikka olet nuori poika? Hyvin varteenotettava biisi tällä hetkellä, koska tällä hetkellä on itse asiassa viimeisiä hetkiä korjata hyvinvointiyhteiskuntaa. No, mitä tarkoitat sillä? Tarkoitatko sitä, että nämä rahat laitetaan jonnekin hyvinvoinnista jonnekin, vai siis sotaan vai? Ei. No kerro jotakin. Tarkoittaa sitä vaan, että korjataan hyvinvointiyhteiskunta lisäämällä siis palveluita, joita ihmiset oikeasti tarvitsevat, ja poistamalla rahaa sieltä, missä sitä ei todellakaan tarvita. No, missä sitä rahaa ei tarvita? Oikeastaan missään. No jos niin kato, tämä minun kaveri, tämä Pia Lohikoski, pääsi kansanedustajaksi, niin jos sä pääsisit sinne eduskuntaan vaikuttamaan, niin mitä sä siellä tekisit? Antaisitko sä köyhille rahaa vai ottaisitko rikkailta pois? Ottaisin rikkailta pois ja antaisin köyhille samat rahat, mitä mä otin rikkailta. Eli se, että laitetaan veron kiristyksiä sinne niin kuin isoihin tuloluokkiin. No mitä mieltä olet oligarkeista? Tällä hetkellä se on vähän laaja alue, koska... Siis kannatatko sä näitä oligarkkeja, joilla on 20 Ferraria autotallissa? En todellakaan. Mutta se, että verrattuna niin kuin Venäjän oligarkkiaan, mistä puhutaan oligarkkiana, niin siihen nähden Suomessa ei ole Venäjän mittapuun oligarkkia. Ei, mutta kato. Kyllä niitä mitä mieltä olet Marxista? Karl Marxista? Karl Marx, hyviä teoksia. Tiedätkö, mikä kirja hän on kirjoittanut?
Pääoma 1, 2, 3 esimerkiksi. Aha. Että olen lukenut itse asiassa kaikki ne 3. No mikä oli sun mielipide niistä kirjoista? Sanotaan niin, että omaksuin aika vahvasti sen talousajattelun sieltä. No, kumpi on sun mielestä tärkeämpi, tuo raha vai uskonto? No se on vaikea valinta, kun tää on niinku... kumpikaan ei kuulu Mitä Marx sanoi? Niin. Eikö Marx sanonut, että uskonto on oppimia? Niin, ja sitten taas niinku raha on kapitalismin keksintö, niin se on vaikea. Kato, niin me laitamme tämän videon tuonne Pohjanmaan piirijärjestön ja koko Suomen nähtäväksi, niin jos sinulle sopii, niin kun mä olen itse kommunisti, niin mä oon sitä mieltä, että demokratia on hyvä, että pitää kysyä, että sopiiko vai ei. Niin jos sä kuvaat niin kuin minua välillä, niin että minunkin naama tulee tähän näkyville. Tässä Juha. Ja hyvin menee. Kommunismi on nousussa koko ajan. Eläköön. Aivan varmasti ihmisoikeudet ja demokratia lisääntyy. Natsit ei jyllää. Näin se vaan on. Onhan mulla sormuskin tässä. Kiitoksia kaikille.